Nyt ollaan tekemässä sellaista tilapäissahaa. Mulla on vyössä ollut mukana sahan terä ja sitten mulla on tää uusi Lettermanin signaali. Sahahan tässäkin on, mutta sitten jos halutaan tehdä vähän isompaa puuta, niin silloin tarvitaan pokasa eli kaarisaha. Tästä lähtee. Pannaan kuusen oksa poikki. Se on siinä. Sitten sahan terä pois. Sehän on lukittava, eli tuosta vapautetaan veitti esiin ja oksat pois. Se on siinä, ei kun sahaamaan.